Tervetuloa Steppo PvP ja tänne me kuvataan Maanon kanssa jälleen legitisti. PvP Realmi. Tänään meillä olisi tavoitteena tehdä farmi, koska niin kuin te varmaan huomaatte, niin ruokapalkki on aika matalaa. Niin kuin tuota häkkiripää pumppu porno servu niin. 5 puolikas. No nyt hakkaan, no. Mä oon jo vähän hakannut. Ei kiroilla. Vähän hakannut, joten Joo, mä kävin vähän metsästämässä. Teppo, jos sä otat ämpäri ja käyt hakeen, otatte 2 ämpäriä ja hae 2 ämpärillistä vettä. Saadaan tänne loputtomaan veden lähde. Joo, ihan justiinsa. Hakkasin nyt tähän tollaseen ja lähden kerään siemeneitä. Itse asiassa mulla on sille siemeniä tuossa 5-2-5-4. Niin mä kävin hakkaan. Tarvii dirttiä. Mulla tossa vähän Oota, mä käyn hakkaan sille dirttiä sun muuta paskaa. Oota, mä otan tosta pari rautaa ja ei täällä on ruokaa, mä syön, niin mä en kuolekaan. Perkele vittu, on mun ruuat, momo. Sein jo. Tuvammanen. Täällä on derttiäkin vähän. Mä syön niitä kaikki, tämä puhutin sun. Tää on tämmönen hieno farmi. Se isompi. No kun loppuu, ei. Pitää, sitä voi laajentaa. Nyt sä teet vittu isompi. Perkele, mene helvetti. Syöks ne raat pihvi? En. Mä oon syönyt tämmösen ampunustuissa. pitää laittaa tortseja, koska nää tarvii valoa nää kasvit. Pitää nyt aina kannabisfarmit olla. Laitetaan vaikka tarvii tänne. Tarvii lapioita. Laitetaan tänne nyt vettä. Okay. Tässä muutama lapio. Noin kautta RTP. Katsotaan minne vittu sitten spawnaa avio. Hyvä. Spawnataan just tällaisen kohtaan, mistä mä laitin. Teekö mä 2 ämpäriä? Mulla on jo 2 ämpäriä, ettei ne ämpäreitä. Ja mä vaan mietin, ettei itse vaan et. Ei joo. Mitäs täällä on vielä? Ei mitään. Pum pum pum. Voisin kyllä vähän laajentaa tätä vielä. Pum pum. Mitä sä laajennat? Tätä on farmi. Minkä takia, koska sulla on paljon farmi? Ai niin, muuten vois laittaa tuon speedminen tosta noin päälle. Täällä toimii speedminen äkeillä. Sitten samalla tää myös lagaa. Tää lagaa niin paljon, että tää voi oikein käyttää. On meni eri pikkuin. Tää laitetaan noin isolle. Mitä? Onko ei tää nyt ihan kuule toimi? Tälleen tää vois toimiikin tällä nopeudella. Tää on kyllä paska tää servu. Sun kyllä sit muuta sanoo, että ei täällä edes voi kunnolla häkätä. Tää lakittaa tää servu niin perkeleesti. Nyt kuuluu vähän paremmin ja noi äänet. Haittaaks mä teen aerampikin? Ei. Kunhan sä hakkaat lisää aeronia niin vitu läski. Ei mulla oo iso pömppö mahaa. Jookaan. Sulla se vitulla ihan ruipelo. Mä no, miksi sä oot niin ruipelo? Koska sä oot teppö. No nyt menee vähän nopeammin tää hakkaaminen. Nyt lähti. Teppo, koitetaan saada tähän vaikka 69 tykkäystä. Okei, koitetaan saada tähän 69 tykkäystä. Jos tää tulee ihan helkutisti like ja tää video saa näyttökertoa, niin mä jatkan tätä sarjaa. Häkit päällä. Ja jos sun bänni täältä takolta, niin toisella vaan tulee. Koska toisella. Mulla, jos ne mut bänni, niin on kyllä ihme. No häkkereet silloin. Koska ne voi, ei ne saa Maanoa bännää, kun Maano on ihan legit mies. Luuleks, et muuta ei Lodalille Master joskus laittu kaikki Tepon altit bännät. Vittu, mulla on sen verran alte, et sille olisi vittu muutaman päivän viikon homma ja siellä olisi ne bänniä. Ei ne jakki kerralla, että on ne 20 000 akkoutia. Niin, ja netistäkin löytyy niitä generaattoreja, siitä vaan ottaa uuden akoja tulee. Niin, sitä saa vaan koko ajan lisää. Nyt on periaatteessa ihan mahdoton skämmiä, tai niinku bänniä skämmiä. Maano, tehdään meille roskakori. Tää ei kyllä toimi. Teppo, onks sun nyt tää homma väsyttää tää venyttää? Kato home. Onks sulla nyt sitä vettä? Mun 2 ämpäriä täynnä häkeillä. Missä sä oot? Mulle. En vitu seida, kun mä otan itelle. Laitan ne sinne ne ämpärit. Mä laitan kato tohon noin lähteen. Mä osaan vaan tehdä 4 lähteen. Tästä voit ottaa sitä kakkaa vettä. Anna mulle ämpärit. Aista sinä mursu vittu. No kuule, tonne kuule vähän vettä. Teppo, anna mulle vähän.
Ihan justiin se vaan. Mutta näyttää, tää hohtaa tää vesi, kun tää juoksee. Niin kun sä käydät niitä sun kakkoja, ihme kun sun koneessa pyörittää. No kyllä, 50 FPS, okei. Okay. 50 FPS, no niin, sä näytit kordit, et. Rip bank. No, kaikki nyt näki nää hienot kordit. Ei ole vittukaan mitään väliä. Ei, ei kukaan ei varmaan edes huomannut. Ei kukaan. Et sä ois sanonut. Vittu, olis joku Jonne ois heti huomannut. No tulkaa sit raidaan, kyllä tää muutenkin löydetään. Teppo täski on nyt ikuisen veden lähde. Ja sillä on väliä, jos tää pikku päikki raidataan. Anna te siemenet tänne, mä siemennän tänne. Teppo kylvää omat, Teppo alu kylvää omat siemenensä. Mä oon hoikotu ammattisiementäjä. Ei, nyt meillä on farmi. No niin, hyvä. Et voidaan lopettaa tää jakso tähän noin. Ei karpaa lopeteta, kun on vasta 6. Se on lisää popparia. Nyt voidaan lopettaa tää jakso. Maan on laiskuus. Teppo, sä et tajunnut, että se oli lämpää. Niin se olikin. Silti tää sun laiskuus on aika eminen. Nyt me voidaan tehdä keksejä. Koska keksit on hyviä. Ja kakkuja. Onko sä keksin? Ei leipiä, vaan pelkkiä kakkuja. Onko sä keksin? Joo. Joo, mä mainaan. Perke. Lähden jo alas, joo, mainaan täällä. Mun kädet on nyt jossain ihan ällössä limassa. Ei kuulu poppari. Lima. Poppari. Ai mä en teeks tätä vielä isommaksi. Joo. Onko tää kunnon kasvifarmit? Jää nyt tästä vielä. Tähän asti. Vedäksö Iron Pick Axella? Joo. Häkkeri, ekana käytetään kaikki kivespikit. Mulla meni rikki. Tehdään nyt tähän asti. Sä teet, tajuuks miten kallista Ironia, sille pitää hakata timanttia. Kyllä se Teppo mainaa niin kaikki. En mä pysty mainaa, kun tuolla on häkit estetty. Ei sun katsi säkkää hankkii häkit, jotka ei oo estetty. Vittu, siinä vaiheessa kun sä hommat, niin mä sua tulisin paskaan. Ostetaan vettä ja laitetaan tänne. Laitetaan tonne torch. Meidän nyt pitää kuvaa tosi monta jaksoa putkeen, koska nyt kaikki tietää, missä meidän base on. Niin pitääkin. Kaikki ilo pitää ottaa irti. Niin mennään. Ei mut loppu siemenet, ei mut loppu siemenet kesken. Okei, okay, hienoa, et oo saanut siementä tarpeeksi. No nyt tässä on meidän laatufarmi. Pum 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 pum, mitäs me sit voitais tehdä? Oota. Mä voitais tehdä vaikka popcornia. Nam nam. Mitäs nyt keksi, kun jotain? Katotaan, no niin, täällä on tää häkkeri plugini. Ei muuten, mä voisin etsiä tässä sulle nopea luola, niin sitä löytyisi nopeasti rautaa. Niin. Niin, että sitä häkkiä on estetty, millä pystyy katsoa luolan paikan. Täällä on paljon lammasta, otetaan sitä poikka puolet. Lammasta. Voisi tehdä vaan itselleni käyttää nämä kaikki mukavat. Ei mä keksin. Tehdäänkö tässä niin helvetisi dynamiittia, niin sitten räjäydytään ihan helvetin mulle kraatteri jonnekin. Teepolo heti sermun paskaminen mielessä. Ei mulla nyt sellaista, eihän mä nyt niille keutus voi olla. Tossa on hieno hymynaama. Ei kato, mutta on niin. Ei oo sit yhtä häkkeä, tuu kattomaan. Oho, heti löytyi kultaa. No pitu vammanen. Älä mee, ai niin joo, tässä me ei olla tiimissä. Niin kun tässä on tiimit blokattu. Täältä löytyi heti joku luola. Ei kyllä nää yhtikäs. Perkele nyt se vitu flyhäkki pois. Nyt täällä pitää äkki, tossa on kuolia. Vitu fly. No niin, kiitos. Ei kyllä nää yhtikäs mitään. Mä menen. Roho, täällä tuli kikkeli. Tää on tässä vähän. Tätä kultaa täällä on vaikka mulle ei jakaa. Löysin mä tykkään voice crackeista. Mistä? Voice crackeista. Ja helvetti se on. Täällä kun puhuu, niin tulee sellainen. Kulta on kuulutettu. Mä oon minun nimeni Maano!
Eli jos sä heität sen kusipullo vitu noita, niin mä tungen sun perseeseen. Kuinka paljon täällä on tää kultaa? Ei sitä yleensä paljon oo. Nyt vasta mä oon poistunut kombatsotekistä. Mä oon Nipolan nänni kebabbi. Oho, me on kilaura päälle, melkein löi sua. Pois edessä, kun mä tapaan toki lauralla. Katsotaan, kun tää poistu pikaaksella toi ihme creeperin. Täällä on laavea. Kuinka paljon täällä on kultaa? Mä oon löytänyt pelkkää kultaa. Ei, kusipulu heittäjä viispuolikas. Ei kusipulu. Joo, se on kyllä hyvä nimi tälle jaksolle. Kusipullo heittäjä viispuolikas. Mä laitan kusipullo tän nimeksi. Mulla on 20... Ei vaan kusipullo heittäjä viispuolikas on parempi. Häkeillä mainataan. Täällä mä oon redstoneen tätä. Kyllä tarvii... Ei, täältä tulee hämähäkki. Komppelihäkki kiusaa maanuskaa. Hakki kiivi sanalle. Tuli se rankka homoa kevei. Aurinko armas kuivassa tehen. Homo hakki kiivi sudeleen. Mikä mun piti laittaa kun tämän jakson nimeksi? Laitetaanko nimeksi kusipullon heittäjä viispuolikas? Vois. V kautta häks. Mä en kyllä häkkää, koska se on tuhmaa. Et niin, mut mä oon pikkukuva tuossa vitonen. En mäkään häkkää. Mä oon vaan PvP-mode, ei Hutsuni oo häkki. Muistaakseni sen yhden, joka tuli sanoa sun servulla, että ei Hutsuni oo häkki. Se kysyi, mikäs sitten on. Mitä se sulle vastasi sen jälkeen? Ei se vastannut. No niin, aika häkkeri ihminen. Nyt mä eksyn tänne luolaan. Aina voi laittaa kautta home. Ai niin joo. Ja sitä mä voin jatkaa vaan tutkimista. Tää servu lakittaa nää zombit raiskaa mun peppuun. Tää pitää mulla perseen raiskauksen. Kuinka paljon täällä on kultaa? Hakkaa ne kaikki kullat. Yritä hakkaa löytä iman. Ui juman kautta! Tuu luuran kuvittu. Ui ui ui, älä hätkää. Yhtäkin mun kuulee. Mun pitää kyllä lisätä tohon thumbnailin kiroiluvaroitus. Joku vitu kusipäns mämmää mulle vitu WhatsAppissa viestiä. Lähti estot. Creeper häkki. Jumalauta, kun mä kuolen täällä, kun joku vitu kikkeli. Vitu luuranko, tapa ittees. Tuolkaa vituttako kaikki vitu kusipäät on spammää jotain vitu viestiä. Vittu tappais noinkin vitu läskit itteensä. Skeleton raukka. Ja missä helvetistä? Jumalaa, nyt tuli turpaa. Oho, multa meni... Mä oon kusessa. Mä tarvisin miekan, mut kun ei oo sellaseekaan varaa. No arvaa, että mua jahtaa joku miljoona skeletoni, arvaa menikö just sillä hetkellä tää tota... Arvaa menikö just sillä hetkellä tää pikkirikki. En tietenkään menny. Täällä on vaikka kuinka paljon rautaa, mutta kun mä en saa uutta pikkiä, teppo TPA. Tää TPA väli maano. Perkele, arvaa mitä? No. Munkin pikki menee ihan just paskaksi. Onks sulla puuta? Ei. Eikö? Missä on sitä sun rautaa mukaan? Ei tälle yhtään mitään. Ei kun tosta eteenpäin mä blokin sen. Onks sulla kahta puuta? Onks sulla tikkuu tai crafting tablet? Varonildo. Onks sulla pikki tai crafting tablet? Nää tuu mun perässä kun mä laitan kilauran päälle pelle. Tai muuten sä oot kombatissa. Tuolla ylhäällä. Täällä kestää vielä muutama iskun. Sitten vittu joo. Oo, mä rektasin sen. Tää on lapislatsuli, sitä tarvii entsottaamiseen. Ja sä käytit mua aeronit, se sun paskaa pitki, joka meni sulle paskaksi. Mä annan jumalauta.
Mistä näitä kusipäitä tänne tulee? Nyt et vittu tuu mun takana. Hei, mä käyn homeessa hakee uuden piki. Joo. Mä teepään asun sitten. Eppä niin. Oh, tulee spam simulara. No nyt on uusi pikki. Erkele, mulla meni pikki paskaks. Kato no. TP yös. Jes, oota, Teppo, mä craftan sullekin. Pikin. Kauan se mulla on kuvattu tätä jaksoa? 15 minuuttia. Craftaa mulle se pikki, niin lopetetaan tää jakso tähän näin. Vois. Noniin. Tämä video tällä kertaa. Muistakaa panna linkin, katsotaan mun linkin, että saadaan esim. Muutos, morjus, moi. Joo, mä hakkaan vielä tästä nää lapisit ja meen turvallisesti. Vai jatketaanko? Okay. Jos, tää oli tätä toinen jakso. Joo, okei. Okay. Moikka!